Hyvää perjantai-iltapäivää ja tervetuloa kuuntelemaan luentoa vaalikaudet ylittävästä päätöksenteosta ja sen vaikeudesta ja sitten vähän järjestä ja tunteista politiikassa. Mun nimi on Kaisa Herne ja mä oon valtio-opin professori Tampereen yliopistossa. Eli olen politiikan tutkija ja tuossa otsikossakin mainitaan politiikka. Mut itse asiassa ehkä tässä mun luennossa ei ihan niin hirveästi korostu politiikka, vaan ylipäätänsä päätöksenteko, mitkä tekijät siihen vaikuttaa ja mikä on näiden järjen ja tunteiden osuus. Ja sitten myös erityisesti sanon joitakin mietteitä tästä tämmöisestä pitkäjänteisestä päätöksenteosta. Ihan lyhyt tausta selvitys, mihin tämä liittyy, tämä koko Studia Generalia luentosarja on tämmöisen Palo-nimisen projektin, joka on Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke, osallistuminen pitkäjänteisessä päätöksenteossa, eli englanniksi Participation in Long-Term Decision Making, josta sitten tulee tuo Palo-lyhenne, ja kun tämä on turkulainen hanke, pääosin, vaikka itse olenkin Tampereen yliopistosta, niin tämä on tietysti siis Turun Palo. Ja mitä me tutkitaan tässä Palo-hankkeessa, niin on se, että miten voisimme tehdä pitkän aikavälin huomioon ottavia päätöksiä ja tehdä niitä sillä tavalla, että siinä on kansalaiset jotenkin osallistumassa siihen päätökseen tai osallistuvat siihen päätöksentekoon. Ja me tutkitaan ja kehitään erilaisia toimintatapoja, toimivampia menettelytapoja kansalaisosallistumiselle ja julkiselle päätöksenteolle. Ja tämmöisenä niin kuin, yleisenä kunnianhimoisena tavoitteena on demokratian vahvistaminen Suomessa. Ja mukana tässä hankkeessa on Turun yliopisto, Tampereen yliopisto, Åbo Akademia ja Luonnonvarakeskus. Ja siinä on meidän nettiosoitekin vielä. No mistä mä puhun tässä suunnilleen jotenkin tuossa järjestyksessä, eli tuosta järjestä ja tunteesta päätöksenteossa, sitten pitkän tähtäimen päätöksenteossa ja sitten jotain siitä, että millä keinoin sit päätöksentekoa ehkä voisi muuttaa tämmöiseksi kaukonäköisemmäksi, kaukokatseisemmaksi. Mutta sinänsä toi on nyt tuommoinen niinku summittainen järjestys ja ehkä semmoinen yksi asia tästä luennosta ylipäätänsä on se, että mulla ei kyllä niinku hirvittävästi ole niinkään ehkä niinku vastauksia, vaan enemmän semmoista niinku kysymysten keskustelun herättelemistä. Ja jos vaan haluatte kysyä multa jotain tai kommentoida jotain, mitä mä sanon, niin ihan vapaasti luennon aikana. Ja myös sitä ajattelin, että mä silleen hyvissä ajoin myös lopetan, että pystytään keskustelemaan. Joo. Tunteisiin vetoutumisesta. Tästä on yleinen kohta. Mitä tarkoittaa niin järjet? Tarkoittaa siis toisin, siis mä ymmärrän abstraktia, että järjet ja tunteet, niin sitä aina käytetään. Anteeksi, mä nyt mä en kuule, että... Otsikko järjet ja tunteet tällaisessa teossa, tarkoittaa järki ja tunteet vai että mikä se on se otsikko? Järki ja tunteet. Joo, mä tulen ihan heti tähän, että mikä niiden sit niin kun osuus tai rooli voi olla. Joo, jos on järki, ihminen, jolla on niin hyvin paljon lähtee järkevästi, mutta tunteet, niin semmoinen ihmisiä. Niin ei varmasti, niin. Joo. No mutta ihan aluksi, ennen kuin mennään niihin järkeen ja tunteisiin, niin kysymys siitä, että miksi me ylipäätänsä sitten tässä Palo-hankkeessa kysytään tällaisia kysymyksiä, tutkitaan tätä asiaa, että miksi vaalikauden ylittävä päätöksenteko sitten on vaikeaa. No varmaan se niin kuin semmoinen perimmäinen syy kaikessa tämmöisessä niin kuin pitkäjänteisessä päätöksenteossa on se semmoinen niin kuin ristiriita siitä, että niihin liittyy jotain kustannuksia nyt tässä hetkessä ja sitten mahdolliset hyödyt on vasta joskus tulevaisuudessa. Ei tietenkään kaikki päätökset välttämättä ole tällaisia, mutta aika tyypillisesti. Jos me otetaan täältä vaikka joku näistä mun esimerkeistä, niin täällä on maahanmuutto. No se on varmaan semmoinen kysymys, jossa niin kun, voidaan ajatella, että siihen liittyy
ehkä suuriakin kustannuksia just tässä hetkessä se, että miten me koulutetaan, kotoutetaan, opetetaan kieltä maahanmuuttajille. Mutta sitten me voidaan joskus tulevaisuudessa hyötyä siitä, että me ollaan nyt tässä hetkessä otettu tänne maahanmuuttajiin. Esimerkiksi siinä mielessä, että me saadaan tänne työvoimaa ja meidän tämä vaihtosuhde paranee. Mutta sitten me voidaan myös niinku erottaa se, että meillä on tämmöistä niinku yksilöiden tekemää päätöksentekoa ja siihen liittyy omat hankaluutensa. Ja sitten meillä on demokraattista päätöksentekoa, joka tapahtuu tässä meidän edustuksellisessa järjestelmässä ja siihen liittyy omat haasteensa. Jos me ajatellaan yksilötason päätöksentekoa, niin meillä on varmaan kaikilla kokemuksia niinku tämmöisestä tahdon heikkoudesta. On joku ihana kakkupala ja sitten me mietitään, niinku, että nyt olisi tekisi mieli, mutta sitten toisaalta pitäisi vahtia kaloreita ja siinä tilanteessa sitten millaisen päätöksentekon tekee, niin sillä voi olla myös kauaskantoisia seurauksia. Tässä on itse asiassa kuva semmoisesta hyvin kuuluisasta tutkimuksesta, jota on toistettu, tehty hyvin monissa eri paikoissa ja vähän erilaisilla asetelmilla, mutta se ihan klassinen tutkimus, mikä tehtiin. Ensimmäisenä Yhdysvalloissa niin tätä kutsutaan tämmöiseksi vaahtokarkkikokeeksi ja tehtiin lapsille, jotka tuli koehenkilöiksi tähän kokeeseen, niin heille sanottiin, että jos he malttaa odottaa hetken aikaa, niin he saa tämän vaahtokarkin, mikä on tässä heidän nenänsä edessä ja sen lisäksi myös toisen vaahtokarkin. Sitten tosiaan lapset sai odottaa, ja jos he malttoi odottaa eikä syönyt tätä vaahtokarkkia, niin he sai kaksi vaahtokarkkia syödäkseen. Aika simppeli koeasetelma. Näitä lapsia on sit tutkittu hyvin pitkän ajanjakson aikana, ja on havaittu, että ne lapset, joilla on tämmöistä niinku tahdon voimaa, itsekontrollia, jotka jaksaa odottaa sitä toista vaahtokarkkia, niin he pärjää itse asiassa elämässään aika paljon paremmin. Et siellä on enemmän yliopisto-opiskelijoita, heillä ei ole niinku elämänhallinnan ongelmia, noin niinku keskimäärin. No sitten meillä on myös taipumus diskontata tulevaisuutta aika vahvasti, että jos ajatellaan sitä, että saadaanko me 100 euroa nyt vai saadaanko me 100 euroa vaikka 10 vuoden päästä, niin sillä 100 eurolla nyt on meille ihan erilainen merkitys. Mutta sitten demokraattiseen päätöksentekoprosessiin liittyy erityinen haaste sit, niin kun näiden vaalikausien muodossa, koska tietysti politiikoille on oleellista se, että he tulevat uudelleen valituksi, ja sitä varten heidän toimintaansa aika pitkälle niin kuin myös sit sanelee ja määrää ja motivoi se asia. Ja se voi tehdä politiikasta lyhytjänteistä. On varmasti monia muitakin tekijöitä. Nyt just tulin tilaisuudesta, jossa paloin toisesta tilaisuudesta, jossa puhuttiin siitä, että miten tämä somemaailma niin kuin ajaa poliitikot sellaiseen tilanteeseen, että täytyy hirveän nopeasti reagoida asioihin. No, meillä on paljon esimerkkejä poliittisista päätöksistä, jotka on tämmöisiä nimenomaan pitkän tähtäimen päätöksiä. Rakenteelliset uudistukset, nyt on tietenkin, niin kuin tiedätte, puhuttu sotesta jo vuosikaudet kohta, miten hankalaa se on, mutta se olisi tämmöinen päätös, tai rakenteellinen uudistus, joka me nyt tehdään, siihen liittyy valtavia kustannuksia, mutta sitten varmasti hyötyjä saadaan joskus tulevaisuudessa, jos se hyvin tehdään. Eläkeratkaisut, julkinen velka, ilmastonmuutos tietysti tyypillisenä, maahanmuuton mainitsin jo, energiaratkaisut, investoinnit. Jotkut energiaratkaisut, jos ajatellaan vaikka jotain ratkaisua siitä, että rakennetaanko uusi ydinvoimala, niin sehän on ratkaisu, joka niin kuin vaikuttaa kymmenien tuhansien vuosien päähän tulevaisuuteen, se ydinjätteen varastointi. Anteeksi, on sanottu ydinvoimassa, yksi on niin, että valtiohan ei käytännössä rakenna muutakin, tuossa näytettiin, että täällä on ympärillä eduskunta päättää lopulta, kaikki nämä, mutta ydinvoimahan se tietysti. Joo, mutta eduskunta ottaa luvan. Mutta se on peruutettu. Joo, on. Mutta siis lupa sen rakentamiseen tai rakentamatta jättämiseen. Se voi jättää. Joo, sitten valitettavasti tämä on hirveän huono tasoinen. Mä otin nimittäin kännykällä kuvan jälleen siitä edellisestä tilaisuudesta. Siellä käytiin läpi tämmöistä tutkimusta, jossa oli puhuttu siitä, että
Tai siis jos oli tutkittu poliitikkojen ja joidenkin muidenkin päätöksentekijöiden, korkeiden virkamiesten niin kuin käsityksiä pitkän tähtäimen päätöksenteosta. Ja mikä oli mielenkiintoista siinä tutkimuksessa oli ensinnäkin se, että nämä vastaajat piti itseään aika pitkäjänteisinä päätöksentekijöinä, siis henkilökohtaisesti itseään. Mutta sitten kun kysyttiin heitä, että millaisia päätöksiä tekee poliittinen järjestelmä, niin he sanoi, että aika lyhytjänteisiä. Ja sitten kun kysyttiin, että millä voitaisiin niinku kehittää päätöksentekoa pitkäjänteisemmäksi, niin ratkaisu oli poliittisuuden vähentäminen. Et sekin on ehkä aika niinku mielenkiintoinen tulos. Ja siinä just puhutaan näistä vaalikausista, jotka sitten tekee sitä semmoista jaksottaisuutta politiikkaan. Ihan muutama tällainen yleinen päätöksenteko niin kuin käsitteellistävä tekijä tai millä tavalla me voidaan luokitella erilaisia päätöksiä. No meillä on, tietenkin me voidaan niin kuin katsoa sitä, että kuka tekee päätökset, että onko se joku yksilön päätös vai onko se joku ryhmän tekemä päätös. No sitten, että ketä tai mitä se päätös koskee, että koskeeko se vain sitä yksilöä itseään vai koskeeko se vain muita ihmisiä. No me voidaan ehkä ajatella, että tyypillisesti me ajatellaan, että jos me mennään niin kuin kauppaan ja me katsotaan nyt sieltä, että ostaks me sieltä nyt sitten niin kuin vaikka omenoita vai banaaneita, niin ajatellaan, että no okei, että se on niin kuin mun yksilön päätös ja eikä se vaikuta kenenkään muihin. Ja ehkä niin kuin voidaan ajatella, että karkeasti ottaen näin onkin, mutta tietysti on myös niin, että aika usein kun mä teen minkä tahansa ratkaisun, niin sillä itse asiassa on vaikutuksia myös muihin. Ehkä tulee selvemmäksi ihan samalla tavalla joku kulutuspäätös, jos mä ajattelen, että mä menen kauppaan ja sitten mä harkitsen siellä, että ostaks mä sieltä nyt sitten niin kuin naudanlihaa, joka nyt niin kuin varmaan tiedätte, julkisuudessa paljon keskustellaan siitä, että miten paljon ilmastonmuutokseen muutosta kiihdyttäviä päästöjä liittyy naudanlihan tuotantoon, tai ostaks mä sieltä sitten vaikka jotain nyhtökauraa. Ja sitten tietysti silloin kun päätökset koskee myös muita ihmisiä, niin silloin tietysti myös tämmöiset niin kuin moraaliset kysymykset tai oikeudenmukaisuuteen liittyvät kysymykset tulee oleellisiksi. No sitten mennään niihin järkeen ja tunteisiin päätöksenteossa. Mulla on tuossa Jane Austenin kuuluisa Järki ja tunteet kirjan kansi, jossa myös tätä niin kuin yksilön ominaisuutena sitten tarkastellaan. Ja aika useinhan, niin kuin, jos me mietitään sitä, miten niin kuin päätökset syntyy, niin aika usein järki ja tunteet asetetaan jotenkin vastakkain. Ajatuksena on, että järki ja tunteet johtaa erilaisiin päätöksiin. Meillä on sellaisia tunnepitoisia tai tunnepohjaisia päätöksiä ja sitten meillä on tämmöisiä niin kuin järkeilyyn perustuvia päätöksiä. Ja sitten ehkä myös toinen niin kuin yleinen ajatus on se, että nämä järkeen perustuvat päätökset on hyviä päätöksiä ja sitten taas semmoiset tunnepohjaiset päätökset on huonompia. Ja se, että onko se asia sitten näin itse asiassa, niin sitä muutaman dian verran mulla on tuossa tarkoitus pohtia. Jos ihan muutama sana, niin kuin jos ajattelee tällaista niin kuin, tavallaan niin kuin filosofista traditiota, joka on niin kuin pohtinut, tai filosofeja, jotka on pohtinut näiden järjen ja tunteen merkitystä päätöksenteossa, niin ihan sieltä niin kuin antiikin Kreikasta joku Platon oli tämmöinen aika järkiperäisen ajattelun ystävä, jos näin voi sanoa. Sitten Descartes, Leibniz oli myös tämmöistä, niin kuin, että se on niin kuin nimenomaan se järki, joka siinä päätöksenteossa pitää olla keskeisessä osassa. Mutta sitten tuossa niin 1700-1800-luvun englantilaiset, skotlantilaiset filosofit, niin kuin David Hume ja Adam Smith, niin he toi enemmän nimenomaan tätä tunteiden merkitystä päätöksentekoon ja nimenomaan myös niin kuin moraaliseen ajatteluun. Itse asiassa Humella on tällainen kuuluisa lause, siis englanniksi. Hume sanoi, että reason, niin kuin,
että järjen pitäisi olla tämän tunteen orja, reason is the slave of the passion, mikä, siis, mikä hänen ajattelussaan tarkoitti sitä, että itse asiassa nämä, niin kuin nämä tunteet niin kuin on se, joka luo ne meidän motiivit, mitä kohti me, mitä me tavoitellaan, ja järki on sitten vaan niin kuin semmoinen keino saavuttaa niitä. No sitten myöhemmin Immanuel Kantin ajattelussa taas sitten korosti, tai hän korosti, että moraaliajattelu on nimenomaan tämmöistä järkiperäistä ajattelua. Ja sitten myöhemmin, etenkin 1900-luvun tämmöinen klassinen talousteoriahan on ollut tämmöistä hyvin rationaalisen ajattelun, tai korostanut sitä rationaalisuutta ja tämmöistä loogisuutta ajattelussa. Mutta sitten jos mennään vähän tällaiseen psykologisempaan tutkimusperinteeseen, niin siellä on enemmänkin sitten havaittu ja tutkimuksiin on perustunut tai tutkimusten perusteella tehty se havainto, että itse asiassa kun me tehdään päätöksiä, niin molemmat vaikuttaa, sekä järki että tunteet. Ja hyvin tällainen paljon käytössä oleva jaottelu meidän niin kuin päätöksentekojärjestelmistä, jota paljon nyt justiinsa päätöksenteon tutkimuksessa käytetään ja tutkitaan, on se, että meillä on itse asiassa kaksi tämmöistä järjestelmää, tai voidaan niin kuin hahmottaa kaksi tämmöistä tapaa tehdä päätöksiä. Toinen on tämmöinen nopea järjestelmä, ja sille on tyypillistä se, että se on niin kuin tämmöinen impulsiivinen, ja tunteet on siinä keskeisiä. Se on myös aika lyhytjänteinen siinä päätöksissään, ja sitä voidaan myös kutsua tämmöiseksi niin kuin kuumaksi järjestelmäksi. No sitten meillä on kuitenkin myös tämmöinen hidas järjestelmä, se on kärsivällisempi, pohtiva ja se vaatii vaivannäköä ja aikaa. Ja se on pitkäjänteisempi ja voidaan myös sanoa, että se on kylmä järjestelmä. Että jos ottaa niinku semmoisen esimerkin, nämä on aina tyypillisiä jotenkin nämä tämmöiset syömiseen liittyvät esimerkit, että jos punnitsee valintaa, että syöksä mä nyt vaikka suklaakakun palan tai porkkanan, niin tämä nopea järjestelmä hakisi semmoista niinku välitöntä tyydytystä ja ajattelee, että se on ihana makea suklaakakku, että syönpä sen. Mutta sitten jos tämä hidas järjestelmä tulee käyttöön, niin sitä alkaa tämmöinen niinku pohtimis-ajatteluprosessi, että onko se nyt terveellistä, kannattaako minun syödä se ja mikä olikaan kalorimäärä suklaakakussa ja mikä porkkanassa ja mitä ehkä niiden ilmastovaikutukset on, en tiedä. Eli se voi johtaa hyvin erilaiseen päätökseen. Ja psykologisessa tutkimuksessa, jossa sitten on niinku, tarkasteltu sitä, että et kumpaa järjestelmää ihmiset käyttää, niin on nimenomaan kiinnitetty huomio siihen, että tämä tällainen pohtivampi ajattelu, että se kestää kauemmin ja se vie paljon enemmän resursseja. Ja ehkä niin kuin voi ajatella, että semmoisessa arkikäytössä me tehdään aika paljon päätöksiä tuon nopean järjestelmän kautta. Mutta että se, että kumpi järjestelmä tulee käyttöön, on tietenkin sellainen niin kuin mielenkiintoinen kysymys. Ja mikä sitä niin kuin tavallaan sitten, tai mikä saa aikaan sitten sen, että niin kumpaa järjestelmää me käytämme. Se on varmaan semmoinen, mihin ei ole mitään niin kuin lopullista vastausta tällä hetkellä olemassa. Yksi semmoinen mielenkiintoinen tutkimus tähän liittyen oli sellainen, jossa näitä tutkimukseen osallistuneita ihmisiä pyydettiin ajattelemaan, jaettiin kahteen ryhmään ja toista ryhmää pyydettiin ajattelemaan tämmöistä niin kuin kaksinumeroista lukua, jossa on kaksi numeroa, joku vaikka sanotaan, kakkonen ja nelonen. Toista ryhmää pyydettiin ajattelemaan seitsemän numeroista lukua. Eli kakkonen, nelonen, seitsemän, kahdeksan ja niin edelleen. Sillä tavalla, että niitä on seitsemän. Ja se ryhmä, joka ajatteli tätä, niin kuin joutui muistelemaan tätä numerosarjaa, ikään kuin pitämään sitä mielessään, niin se käytti päätöksenteossaan paljon enemmän tätä nopeata järjestelmää. Just sillä tavalla, että valitsi tämmöisestä kakkupalasta ja hedelmästä herkemmin sen kakkupalan. Ja ne, jotka miettivät sitä lyhyempää numerosarjaa, niin ne käytti enemmän tätä hidasta järjestelmää, koska heillä oli niin kuin enemmän resursseja käytössä. Ne, jotka joutuivat miettimään sitä pidempää luentosarjaa,
niin ne käytti enemmän nopeaa järjestelmää, koska niiden kaikki resurssit oli niin kuin tässä käytössä tämän numerosarjan miettimisessä. Eikä ne pystyneet enää sitten niin kuin sitä valintaa sen epäterveellisen ja terveellisen makupalan välillä miettimään niin pitkällisesti. No sitten vielä noista tunteiden roolista päätöksenteossa, niin sitten niin aivotutkimuksen puolella on taas mielenkiintoisia tuloksia siitä, että näyttää siltä, että itse asiassa me ei pystytä tekemään päätöksiä ilman, että meillä on jonkinnäköisiä tunteita. Nimittäin tässä mainittu aivotutkija Antonio Damasio, hänen vastaanotolleen tuli potilas, jolla oli poistettu kasvain aivoista, ja sieltä oli saman tien poistunut sellainen osa sitä aivoista, jossa niin kuin pääosin meidän tunteet syntyy. Ja tämä potilas toipui normaalisti, hän oli älyllisesti ihan niin kuin normaalilla tasolla, ei mitään niin kuin tämmöisiä kognitiivisia hankaluuksia. Mutta tämä Damasio havaitsi, että hän ei pystynyt tekemään enää päätöksiä. Eli ihan semmoisia niin kuin yksinkertaisia, että mikä joku ruokalaji valita jossain ravintolassa tai vastaavaa, niin hän ei pystynyt enää siihen. Ja sitten kun tutkittiin enemmän asiaa, niin havaittiin, että hänen ei ollut tunteita enää. Ja sitten Damasio tutki sen jälkeen myös niin kuin isompaa koehenkilöä ja teki aivokuvannusta sellaisilla henkilöillä, jolla nimenomaan aivoista oli tämä, niin kuin tämä tunneosa-alue tuhoutunut. Ja tosiaan oli näin, että heillä oli päätöksenteko vaikeutunut selkeästi tai ei pystynyt tekemään ollenkaan päätöksiä. Ja sitten myös tämmöinen hollantilainen psykologi, todella vaikea nimi, Dijkster Huys, hän on vähän niin kuin tätä samaa asiaa vähän toiselta kantilta, mut myös niin kuin sama viesti siitä, että ne tunteet voi olla hirveän oleellisia siinä, että me ylipäätänsä pystytään tekemään joku päätös. Hänen tutkimuksessaan taas pyydettiin ihmisiä niin kuin tekemään tämmöisiä aika niin kuin sillä tavalla vaikeita päätöksiä, että niihin liittyy hyvin paljon erilaisia tekijöitä. Hänellä oli tämmöisiä niin kuin auton valintaa ja sitten oli jotain sisustustarvikkeiden valintaa. Mutta sillä tavalla, jos ajatellaan vaikka sitä, että te menette ja autokauppaa ostamaan autoa, niin se on selvää, että siellä on hirveän monia tekijöitä, jotka on tärkeitä. On hinta, on sen auton niin kuin joku tämmöinen niin kuin kestävyys, miten todennäköisiä jotkut viat on siinä autossa ehkä tulevaisuudessa. Varmaan niin kuin myös tämmöiset niin kuin ilmastotekijät nykyään, että onko se ympäristöystävällinen, ehkä joku tilavuus, miten se sopii teidän perheelle. Sitten voi olla ihan tämmöisiä niin kuin esteettisiä tekijöitä, mitkä vaikuttaa siihen auton valintaan. Ja tämä Dijkster Huys havaitsi, että ne ihmiset ei niin kuin, niillä oli hirveän vaikea painottaa näitä erilaisia kriteereitä, ja sitten ne loppujen lopuksi usein niin kuin päätyi käyttämään jotain semmoisia hirveän triviaaleja tekijöitä, niin kuin esimerkiksi auton väriä. En tiedä, onko tämä tuttu, musta tuntuu, että tämä on niin kuin mulle aika tyypillistä mun päätöksenteossa, niin että sit loppujen lopuksi semmoiset aika triviaalit tekijät voikin vaikuttaa. Mutta mikä oli tässä myös mielenkiintoista oli se, että hän myös tutki sitä, että miten tyytyväisiä ihmiset oli näihin tehtyihin päätöksiin, ja itse asiassa niin kuin pidemmällä tähtäimellä hän havaitsi, että sellaiset ihmiset, jotka olivat tehneet tällaisia päätöksiä hyvin ehkä jo triviaalein kriteerein, niin ne olikin tyytyväisempiä kuin ne, jotka olivat hirveän pitkään niin kuin harkinnut ja oikein niin kuin rationaalisesti ikään kuin painottaneet näitä eri tekijöitä. No sitten jos siirrytään siihen nimenomaisesti pitkän tähtäimen päätöksentekoon, niin kuin mä tuossa sanoin jo, että niin pitkän tähtäimen päätökset on tietysti sellaisia, että niillä on seurauksia sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. Ja yleensä se tarkoittaa semmoista niin kuin punnintaa sen välillä, että painotetaanko me nyt sitä lyhyttä aikaväliä, tämänhetkisiä kustannuksia tai hyötyjä vai sitten sitä pitkää tähtäintä. Ja sitten jos me ajatellaan semmoista niin kuin ikään kuin biologista perustaa, joka usein on päätöksenteon tutkimuksessa aika mielenkiintoinen, niin jos me tarkastellaan eläimiä, niin eläimet on hyvin lyhytnäköisiä päätöksenteossaan. Eläimet ei edes niin kuin kädelliset pysty tekemään, muut kädelliset kuin ihmiset, niin hirveän pitkäjänteisiä päätöksiä.
Lapset on lyhytnäköisempiä kuin aikuiset, mutta sitten aikuiset ihmiset kyllä pystyy ottamaan pitkän tähtäimen huomioon. Mutta usein se on vaikeaa, on tätä tahdon heikkoutta, josta mä puhuin tuossa jo aluksi tämmöistä itsekontrollin puutetta. Ja sitten on tätä tulevaisuuden voimakasta diskonttausta. Että se, mitä hyötyä me saadaan joskus tulevaisuudessa, niin sillä ei ole meille niin paljon merkitystä. Ja tässä siis nämä hidas ja pitkä järjestelmä on erilaisia. Että hidas järjestelmä punnitsee pitkän ja lyhyen aikavälin seurauksia tarkasti. Nopea järjestelmä taas on yleensä aika lyhytnäköinen. Ja on myös havaittu, että tunteet vaikuttaa enemmän lyhytnäköisessä päätöksenteossa. Mutta hetken päästä. Mutta tietysti tämä niinku varmaan liittyy myös siihen, ja siitä puhuin hetken päästä, että et se on aika niinku oleellista, että millä tavalla nämä päätöksentekotilat tai ne valintatilanteet meille esitetään, että miten siellä niinku konkretisoidaan näitä hyötyjä ja kustannuksia. No sitten vielä muutama sana tästä pitkän tähtäimen päätöksenteosta, joka sitten varmasti on vaikeimmillaan silloin, kun me mennään se niin pitkän tähtäimen päätöksentekoon, että se ei kosketa pelkästään meitä itseämme, vaan myös tulevia sukupolvia. No ilmastonmuutos on nyt tietysti hyvin tyypillinen ja paljon puhuttu ja tärkeä esimerkki siitä, että ne päätökset, mitä meidän sukupolvemme nyt tekee, niin ne ei kosketa pelkästään meitä, vaan ne koskettaa monia sukupolvia, jotka tulee meidän jälkeemme. Ja se hirveän semmoinen niin kuin tavallaan hankaloittava tekijä, jos ajattelee tästä niin kuin tämmöisestä yksilöpäätöksenteon näkökulmasta, niin on se, että esimerkiksi nyt tähän ilmastonmuutoksen torjuntaan, niin siihen liittyy se piirre, että siitä aiheutuu meille nyt tässä hetkessä konkreettisia kustannuksia. Me joudutaan tekemään päätöksiä, jotka todennäköisesti vähentää meidän hyvinvointiamme, ainakin jos ajatellaan tämmöistä ihan materiaalista hyvinvointia. Voisi tietysti olla, että siitä myös seuraa jotain hyvää meille, näin mä ainakin itse ajattelen, mutta se on ehkä se aika usein se tapa, millä tämä ilmastonmuutoksen torjunta niin kuin esitetään. No sitten jos me ajatellaan sitä, että millaisia hyötyjä siitä seuraa, niin ensinnäkin ne on ehkä aika epämääräisiä meille hahmottaa. Että jos me nyt ruvetaan radikaalisti niin kuin vähentämään meidän hiilidioksidipäästöä, vähennetään autoilua, vähennetään lihansyöntiä, vähennetään lentämistä, niin mikä se sitten on se hyöty, jota siitä tulevaisuudessa saadaan? Ja se, mikä sitten vielä lisää sitä epämääräisyyttä, niin ne ei varmasti ne hyödyt tule meille itsellemme, vaan ne tulee meidän jälkeläisillemme. No, ilmastonmuutokseen liittyy vielä sitten tämä kollektiivisen toiminnan ongelma, joka olisi ehkä sitten oman luentonsa aihe, mutta et siis se liittyy siihen, että et yhden ihmisen panos on niin hirveän pieni ja merkityksetön. Et vaikka mä tässä nyt kuinka vähentäisin omaa lihansyöntiä, niin enkä lentäisi, enkä autoilisi, niin ei silloin ilmastonmuutoksen kannalta mitään merkitystä. Ja toisaalta sitten, jos kaikki toimii ilmastonmuutoksen hyväksi, kaikki muut paitsi minä, niin mä voin ihan rauhassa jatkaa omaa lentelyäni ja autoajeloa. Ei se ole mitään merkitystä. Mä kuitenkin saan ne hyödyt, mitä siitä ilmastonmuutoksen torjunnasta tulee vasta. Tai mitä se saa aikaiseksi. Mä palaan tähän vielä hetken päästä yhden esimerkin avulla, mutta sitten mä otan vielä yhden näkökulman tähän päätöksentekoon, joka liittyy näiden tunteiden ja järjen ehkä tällaiseen niin kuin rooleihin. Jos me mennään sitten sellaiseen päätöksentekoon, joka niin kuin selkeästi, jolla on selkeästi vaikutusta myös muihin kuin meihin itseemme, niin silloin tunteilla on aika iso merkitys siinä. Ja tämmöiset tunteet kuin empatia, sympatia ja myötätunto on tietysti oleellisia. Et jos mä ajattelen vaikka jotain semmoista, että mä teen päätöksen siitä, mulla on joku vaikka niin kuin 20 euron rahasumma ja nyt mä mietin, että meekö mä nyt tämän kanssa vaikka katsomaan jonkun kivan elokuvan
vai lahjoitanko me sen vaikka jollekin hyväntekeväisyysjärjestölle. Niin se, millaista niin kuin myötätuntoa mä tunnen sen hyväntekeväisyysjärjestön toimintaa tai niitä ihmisiä kohtaan, joita se auttaa, niin siinä on tietenkin suuri merkitys. Ja jos te mietitte sitä, tämä on niin kuin tietenkin hyvin tunnettu asia, jos te mietitte vaikka sitä, että millä tavalla vaikka joku Amnesty tai Punainen Risti tai UNICEF, millä tavalla he markkinoi toimintaansa, niin kyllähän he osaa käyttää tunteita hyvin hyväkseen. Et jos ajattelette vaikka, sanotaan, että jossain alueella on tapahtunut joku luonnonkatastrofi, tulva tai maanjäristys ja haetaan rahoitusta niiden uhrien auttamiseksi, niin jos te mietitte sitä kuvastoa, mitä niissä käytetään ihan fiksusti, niin siellä ei oikeastaan koskaan ole uhrina mies. Siellä hyvin harvoin on myöskään aikuinen nainen. Se on melkein pääsääntöisesti lapsi. Joskus saattaa olla äiti ja lapsi. Et niin kuin se kuvasto on nimenomaan sellaista, joka niin kuin on semmoista tunteita herättävää, kun pyritään saamaan ihmiset toimimaan ja herättämään sitä myötätuntoa, sympatiaa ja saada vaikka just lahjoittamaan rahaa. Sitten tietenkin meillä on myös toisenlaisia tunteita, tämmöisiä niin kuin negatiivisempia tunteita, jotka voi myös ohjata meidän toimintaamme vahvasti. Ja yksi semmoinen myös, mikä toimintaa ohjaa niin kuin just semmoista toimintaa ja päätöksentekoa, jossa me toimitaan suhteessa muihin, niin se on sosiaalisten normien noudattaminen. Ja siihen liittyy paljon tunteita. Jos ajatellaan vaikka, että mä oon jossain ruuhkabussissa ja sitten siihen istun jollain semmoisilla vanhuksille varatulla paikalla ja tulee joku vanhus, niin sosiaalisen normin mukaan mun täytyy luovuttaa se mun paikkani sille vanhukselle. No se on selvää, että jos mä jäänkin siihen könöttämään ja istumaan, niin siihen liittyy tunteita. Mulla on ehkä katumusta siitä, ehkä häpeää siitä, että mä en ole noudattanut sitä sosiaalista normia. Sitten taas jos mä noudatan sitä, niin mä voin niin kuin olla ylpeä, että mä olin hyvä ihminen tässä tilanteessa. Ja jos menee tämmöiseen niin kuin biologiseen pohjaan taas noiden etenkin empatian, sympatian ja myötätunnon osalta, niin sitä on myös tutkittu eläimillä tosi paljon, jostain rotista erinäköisiin apinoihin. Ja on havaittu, että eläimet itse asiassa kyllä myös on tuntee myötätuntoa ja myös toimii niin kuin muiden eläinten auttamiseksi, mutta kaksi asiaa on hyvin tyypillistä niille eläinten käyttäytymisille. Ensimmäinen on se, että eläimet auttaa herkemmin toista eläintä, jos ne on itse kokeneet sen saman. Nämä kokeet esimerkiksi, että annetaan vaikka joku sähköshokki ja sitten katsotaan, että meneekö se eläin vapauttamaan niin kuin toisen eläimen. Niin jos ne on itse kokeneet sen sähköshokin, niin toimii herkemmin. Ja toinen asia, mikä on havaittu, on se, että eläimet auttaa ainoastaan lajitovereitaan. Eli ei toisen lajin eläimiä. Mutta mä uskon, että tämä on sellainen asia, mikä itse asiassa kertoo meistä ihmisistä myös aika paljon. Nimittäin ihan sama asia on, tai samantyyppinen toimintamalli havaitaan kyllä myös ihmisillä, että meillä on voimakkaasti tämmöinen niin kuin vinouma sen suhteen, että ketä kohtaan me tunnetaan myötätuntoa, empatiaa tai sympatiaa. Ja ne on meidän kanssa samankaltaiset ihmiset, tai meille läheiset ihmiset, meidän niin kuin lähipiirimme ihmiset. Tai sitten jos ne ihan varsinaisesti on meidän lähipiirin ihmisiä, niin sitten meidän kaltaisemme ihmiset. Varmaan siinä on myös tämmöistä niin kuin tiedollista puolta, että semmoinen ihminen, joka on itsensä kaltainen, niin tietää paremmin, miltä siitä tuntuu, miltä tuntuu erilaiset tilanteet. Vaikka jokainen vanhempi varmaan niin kuin pystyy hyvin herkästi niin kuin asettautumaan toisen vanhemman asemaan, jos vaikka lapsi on vakavasti sairaana, että miltä se tuntuu siinä tilanteessa. Myös nämä nopea ja hidas järjestelmä reagoi eri tavalla niin kuin toisten ihmisten kohteluun, eli nopeassa järjestelmässä toisten huomioiden perustuu enemmän tunteisiin, ja hitas järjestelmässä enemmän eettisiin
käytösperiaatteisiin ja sosiaalisiin normeihin. Ja tämä voi tietenkin, tämä voi olla iso merkitys, koska silloin kun jos meidän päätökset perustuu tunteisiin, niin ne on niin kuin herkemmin vinoutuneita meidän kanssamme samankaltaisiin ihmisiin kohtaan. Kun sitten taas niin kuin eettiset periaatteet ja sosiaaliset normit on toki niin kuin yleisempiä. No sitten näytän teille kaksi diaa, joissa on kuvia. Palataan siihen ilmastonmuutosteemaan. Tässä on nyt 4 kuvaa ilmastonmuutoksesta. Siinä esitetään erilaisia skenaarioita siitä, mitä tulee tapahtumaan. Ihan kauheasti ei muuten löydy sellaisia ilmastonmuutokseen liittyviä kuvia ainakaan tuollaisella nopealla nettiselailulla, missä on ihmisiä. Et jääkarhuja oli kaikkein eniten. Sitten toinen kuvasarja. Tässä on kuva, älkää välittäkö, nämä on aika epäselviä kuvia. Mä haluan vaan, että te hahmotatte tätä, että minkä tyyppisiä nämä kuvat on. Nämä on itse asiassa tämmöisiä lämpötilakäyröitä. Tämä oli muistaakseni Suomen lämpötilan kohoaminen. Tämä oli maapallon kokonaislämpötila verrattuna keskiarvoon. Tämä on sitä, että mistä eri asioista kasvihuonepäästöjä syntyy, ja tämä oli ilman hiilidioksidipitoisuuksia. Mutta jos te mietitte näitä kahta kuvasarjaa, niin mitä luulette, että kumpi niin kuin vaikuttaa vahvemmin ihmisten päätöksiin? No joo, ihan todella hyvä pointti. Mutta molemmat ensin pitkät. Joo, no mitä sanoo, mitä sä ajattelet? Joo. Mutta itse asiassa voi olla niin, että ne myös niin kuin herkemmin. Mä palaan tähän, toi oli hyvä pointti. Tämä on semmoisesta tutkimuksesta, missä on tutkittu ihmisten valmiutta lahjoittaa hyväntekeväisyyteen. Tässä ei ollut kyse ilmastonmuutoksesta varsinaisesti, tässä oli enemmän semmoista niin kuin kehitysaputyyppistä. Ja se, mitä tässä tutkittiin, oli nimenomaan se, että miten tämmöiset, niin kuin, tämmöinen tilastotieto ja sitten toisaalta niin kuin tämmöisen identifioitavan uhrin kuvaaminen vaikuttaa. Tässä tutkimuksessa ei ollut käytössä kuvia, niin kuin mulla tuossa, vaan siinä oli sanallisia kuvauksia. Ja tämä tilastotieto oli sellaista, että sanottiin niin kuin vaikka jostain, että Malavista, että paljonko siellä on nälänhädästä kärsiviä ihmisiä, ja Angolasta, että paljonko siellä on kodittomia, tämän tyyppisiä tietoja. Ja sitten tämä konkreettinen tämmöinen niin kuin yksilöity uhri, niin se oli aina sellainen 7-vuotias tyttö, joka mainittiin vielä nimeltä. Ja sitten hänestä kerrottiin vähän niin kuin taustatietoja, että miten hän on aliravittu ja miten hänen tilansa on huononemassa ja tämän tyyppistä. No sitten näille koehenkilöille annettiin rahaa ja heidän pyydettiin lahjoittamaan tämmöiseen niin kuin hyvän tekeväisyyteen. Ja ne oli jaettu niin kuin siis kahteen ryhmään. Tai itse asiassa 3 ryhmään. Osalle näytettiin kerrottiin tätä tilastotietoa, osalle kerrottiin tästä tytöstä ja sitten osalle kerrottiin nämä molemmat asiat. Niin ne, joille kerrottiin niitä tilastotietoja, te varmaan näette tätä huonosti, tämä on taas mun kännykkäkameralla otettu kuva, ne on lahjoittanut vähän yli dollarin keskimäärin. Ne, joille kerrottiin tästä kärsivästä tytöstä, niin ne on lahjoittanut reippaasti yli 2 dollaria, eli niin kuin tosi paljon enemmän. Mutta sitten mikä on ehkä kaikkein mielenkiintoisinta tässä tutkimuksessa on se, että sitten siinä ryhmässä, jolle oli sekä tämä tilastotieto että sitten tämä yksilöity uhri, niin ne lahjoitti tosi paljon vähemmän kuin ne, joilla oli pelkästään tämä yksilöityn uhrin kuvaus. Eli toisin sanoen vaikuttaa siltä, että tämmöisen tilastotiedon niin kuin esittäminen
niin se vähentää sitä, niin kuin sitä halua auttaa tai osallistua tämmöiseen niin kuin hyväntekeväisyysprojektiin ihan niin kuin merkittävästi. Ja nyt tulen siihen sun kysymykseen, niin ehkä vaikuttaa niin kuin siltä, että jos tämä tämmöinen niin kuin nopeampi järjestelmä ikään kuin, niin kuin herätellään tällaisten kuvien avulla, niin se ei sit niinku välttämättä enää niinku saa sitä lahjoitustoimintaa käyntiin, jos sitten on myös se, niinku se, ehkä se jotenkin se niinku hidas järjestelmä siinä käytössä. Mutta tämä on ihan tämmöistä mun spekulaatio. Tämä on varmaan semmoinen asia, niinku, mikä vaatii vielä aika paljon tutkimista ennen kuin me niinku tiedetään, että miten ne sitten keskenään ja mikä milloinkin niinku aktivoituu. Mutta nyt niin kun jos mä palaan siihen, mä oon aika paljon puhunut yksilöpäätöksenteosta tai tämmöisestä niin kun tavallaan niin kun ihan tämmöisestä päätöksenteon psykologisista mekanismeista, niin nyt haluan ihan pikkasen palata enemmän tähän politiikkateemaan. Ja kun meillä on nyt vaalit tulossa ja tuntuu, että nyt on tosi paljon puhuttu siitä, että mitkä vaalit nämä nyt on, että onko nämä maahanmuuttovaalit vai onko nämä ilmastovaalit vai onko nämä mummovaalit vai mitkä nämä on, niin kiinnittäkää ihan niin kun mielenkiinnolla huomio siihen, että millä tavalla poliitikot puhuu eri asioista, koska mä luulen, että poliitikolla on kyllä hyvä näppituntuma siihen, että nimenomaan tämmöiset yksilöidyt uhrit ja semmoiset niin kuin hyvin konkreettiset asiat, niin ne on ne, jotka saa niin kuin ihmiset ikään kuin, niin kuin toimimaan ja miettimään ja pohtimaan näitä asioita. Et jos ajatellaan, niin kuin verrataan vaikka semmoista kuvastoa, kun nyt on puhuttu niin kuin siitä, näistä kammottavista asioista, mitä on tapahtunut vanhusten hoivalaitoksissa, mutta jos me mietitään sitä, että sanotaan, että siellä on niin kuin mummo, joka makaa lattialla loppujen, kun kukaan ei ole nostamassa sitä ylös sieltä sängystä, niin me pystytään niin kuin kaikki mielessämme miettimään se mummo siellä lattialla ja miltä siltä tuntuu niin kuin maata kovalla lattialla avuttomana. Sitten jos joku sanoo teille, että no miettikää nyt niitä ilmastonmuutoksen niin kuin vaikutuksia, että miten on kuivute, niin se on niin kuin hirveän paljon vaikeampi meillä. Jos sen sanotaan vielä, että se on 100 vuoden päästä, se tapahtuu ehkä jollekin teidän lapsen lapsille. Niin siinä on niin kuin aika iso ero ja niin kuin tämmöiset konkreettiset mielikuvat, että ihminen pystyy niin kuin päässään miettimään, että millainen tämä ongelma on tai kuka on se niin kuin uhri tai kuka on se hyötyjä, niin ne on hirveän paljon voimakkaampia vaikuttimia kuin sitten tämmöiset niin kuin numerodatat. No sitten, sitten kysytään, että no miten me voidaan tehdä tällaisia niin kuin kaukokatseisia, pitkäjänteisiä päätöksiä, että mitä niitä keinoja on, niin tämä on nyt varmaan kyllä sellainen osuus, missä minulla on niin kuin hirveän paljon vähemmän mitään vastauksia, jos on ollut missään asiassa, mutta ainakin voin sen sanoa, että se on nyt nimenomaan se, mitä me Palossa pyritään tutkimaan, tai mitä me tutkimme. Eli me kysytään, että miten voi tehdä huomisen tai edistää huomisen huomaavia päätöksiä. Ja kaksi asiaa ihan tähän alkuun. Nämä eivät ole varsinaisesti meidän tutkimuskohteita, mutta kyllä näitäkin sivuamme. Ensinnäkin se, että sillä on hirveästi merkitystä, että miten me esitetään asiat. Niin kuin tämä tilasto versus tämmöinen, niin kuin tämmöinen yksilöity uhri esimerkki osoitti. Sitten toinen on se, että tämmöiset niin kuin konkreettiset riskit, tai tähän liittyvä asia on se, että konkreettiset riskit on semmoisia, mihin ihmiset reagoivat. Esimerkiksi yhdessä tutkimuksessa niin tutkittiin sitä, että miten herkästi ihmiset ottaa tämmöisen niin kuin lentovakuutuksen. Ja jos ihmisiin sanottiin, että tämä vakuutus kattaa kaikki terrorismista aiheutuneet kuolemantapaukset, siihen liittyy tämmöinen joku henkivakuutus, niin ihmiset otti sen tosi herkästi. Jos ihmisiin sanottiin, että tämä kattaa kaikki mahdolliset kuolemantapaukset, jotka liittyy lento-onnettomuuksiin, niin ihmiset otti paljon vähemmän sitä vakuutusta. Vaikka se oli siis kattavuudeltaan paljon laajempi. Mutta kun sitä ei konkretisoitu siihen terroritekoon. No sitten ne sosiaaliset normit, jotka on tullut mainittuun. Mutta ehkä sitten vielä erityisesti palon tutkimuksista, missä minulla ei valitettavasti ole tutkimustuloksia vielä, mutta meillä on
näistä tunteiden vaikutuksesta yksi tutkimushanke just parhaillaan meneillään. Meillä on psykologeja mukana ja siinä me tutkitaan sitä, että nimenomaan ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön niin kuin rahallista osallistumista, että miten lahjoitetaan rahaa tämmöisille järjestöille, jotka tekee ilmastonmuutoksen torjumisen eteen työtä. Ja tutkitaan, että mikä on erilaisten tunteiden vaikutus siinä ja nimenomaan, että onko pelko, on esitetty, että pelko saattaisi olla semmoinen, joka sit saa ihmiset toimimaan. Sitten me tutkitaan myös tätä sympatiaa, empatiaa ja myötätuntoa, mikä on erityisesti niiden rooli tämmöisessä altruistisessa toiminnassa, esimerkiksi siinä, että lahjoittaa tämmöisen hyväntekeväisyystyöhön. Ja myös sitä, että millä tavalla niitä voidaan herätellä erilaisia ryhmiä kohtaan. Ja sitten vielä myös tutkimme palossa sitä, että miten sitten kun kansalaisia osallistetaan tällaiseen poliittiseen päätöksentekoprosessiin, niin miten se vaikuttaa tämmöiseen pitkän tähtäimen päätöksentekoon. Ja ihan lyhyesti yhteenvetona, ennen kuin mä lopetan, että on aikaa myös kysymyksille. Se, mitä nyt voi tässä vetää yhteen, on se, että järkeä tuntee, että molemmat vaikuttaa, ja sitten, että meillä on nämä nopea ja hidas järjestelmä, jotka sit saa aikaa erilaisia päätöksiä. Ja että meillä on kyllä mahdollisuuksia saada ihmisiä tekemään tällaisia myös tämmöisiä kaukonäköisiä päätöksiä, mutta toistaiseksi niistä tiedetään liian vähän. Kiitos. Tuosta tekstin ja kuvan välisestä tavasta, miten aika käsittelemään sitä, niin olen törmännyt viestinnässä tämmöisen ajatuksiin, että kuva menee ikään kuin suoraan alitajuntaan ja teksti menee järjen kautta. Ja tätä voi sitten niin käyttää hyväksi, että tämmöisen tunteellisen kuvan nähdessä ajattelee, että siinä on kuvatoimittajalla jo 100 kuvaa, josta valita. Joo. Mutta teksti menee taas sitten tämän tiedollisen puolen mukaan, että on saatavalla tämä kuvien käyttöön. Joo, ja se on niin varmaan hirveän paljon voimakkaampi jotenkin se kuva myös, jos ajattelee, että millaisen vaikutuksen se tekee. Et siinä saa jotenkin ehkä just se nopea järjestelmä, kun siinä on niin välitön se tunne, mikä tulee, jos näkee vaikka niin aliravitun lapsen. Joo, kiitoksia. Sä viittasit siihen, että nämä tunteilla tehdyt päätökset saattavat itse asiassa olla myöskin parempia tämän Mutta sä et puhunut siitä kuitenkaan niin manipuloitavuuden mahdollisuudesta, että miten se eroaa järjen ja tunteiden. Eli tunteita myös on helpompi manipuloida ja johtaa ikään kuin myös väärin päin. Siis saattaa hyvin olla näin. Ja sitten musta tuntuu, että en ole, niin kuin on asia, mitä en ole tutkinut, enkä tunne kyllä tutkimustuloksiakaan, mutta ehkä ihan semmoinen niin kuin arkihavainto on se, että niin kuin jos ajatellaan niin kuin markkinointia, niin siinä kyllä tiedetään tosi hyvin, niin kuin kaupallista markkinointia, siinä tiedetään kyllä tosi hyvin, niin kuin, että mitkä asiat saa ihmiset ostamaan. Et jos ajattelee ihan jotain niin kuin tuotteiden sijoittelua jossain marketissa tai tämmöistä, niin sehän on hyvin tarkkaan harkittu. Ja se tunnetaan hyvin, ja niin kuin markkinoinnin tutkimuksessa siellä on tosi paljon tutkimustietoa siitä, että mikä saa ihmiset ostamaan asioita. Musta tuntuu, niin kuin, että politiikan alalla sitä itse asiassa on vähän vähemmän. Ja niin kuin semmoista ihan tutkittua tietoa siitä, että sanotaan niin kuin näin, ja musta tuntuu, niin kuin, että kyllä kuitenkin poliitikotkin, vaikka he on niin kuin tavallaan aika taitavia, niin ehkä kuitenkin vähän vähemmän niin kuin käyttää tämän tyyppisiä, ainakin toistaiseksi, niin kuin jos ajatellaan, että mikä niin kuin luettaisiin manipulaatioksi. Varmaan osa on niin kuin myös kyllä, on osa sitä ja on siinä niin kuin taitavia. Joo, kiitos. Mä ajattelin miettimässä, kun noista aloitetaan isoista filosofeista, että on itse filosofi, ja sitä kautta semmoisen, joka on yksi merkittävimmistä niin kuin moraalifilosofiassa, ja sitten puhutaan semmoisesta aloista, moraalipsykologia myöskin, joka on just tämä linkki, niin kuin, joka rakentaa sen, tavallaan, että jos meillä on joku eettinen normi, mikä motivoi meidät toimimaan sen normin mukaisesti? Yeah. Sä esittelit niitä nimenomaan juuri näitä tärkeitä tavallaan moraalituntemuksia, jotka voi olla häpeä, syyllisyyttä. Ja jotka taas tavallaan hyvin silleen, myös osittain osat on
filosofista varten, niin jollakin tavalla hyvin voimakkaasti rakennettu siihen meidän sosiaaliseen struktuuriin, eli kun puhutaan tämmöistä reaktiivisista niin kuin asenteista. Ja nämä tunteet on tavallaan vähän sen tyyppisiä myöskin, että kun me kasvatetaan lapsia, niin mehän pyritään niin kuin lapsissa herättämään, niin kuin, että oikea tunne syntyy oikeaan paikkaan. Kun on tehty väärää, niin meillä ei riitä se, että ne niin kuin, ikään kuin reagoi siihen, että me rangaistaan niitä, vaan me pitää niin kuin, tavallaan kasvattaa sitten, että ne oppii tuntemaan syyllisyyttä ja taas tavallaan myöskin sitten reagoimaan oikealla tavalla siihen, kun toiset moittii tai jollakin tavalla kohdistaa heille moittivan aseen. Ja useat ympäristöfilosofit tai tällä alueella liikkuvat on niin pohtinut sitä, että onko tämä osittain tämmöisten pitkäjänteisten, kuten ilmastonmuutosten tilastollisten niin kuin, vahinkoja ja tämmöisen ongelman juuri siinä, että me saadaan näitä reaktiivisia asenteita tavallaan. Jos joku tekee väärää sosiaalisessa kontekstissa, se saa heti ne moittivat asenteet muista. Just tämä, joka iskuu vanhusten paikalla, jos olisi vaikka nousemaan, niin tavallaan tulee se painolasti siitä moittivista asenteista, joka on aika älykkäisiä lukemaan, siis tosi älykkäisiä lukemaan niitä. Mutta kun tämä puuttuu, niin meidän niin kuin, tavallaan se moraalinen koneisto, joka motivoi meitä näistä moraalisista perusteista toimimaan, jotenkin aktiivisesti. Ihan joo, ja itse asiassa meillä on niinku yksi ajatus, mutta se on nyt aika niinku vasta lapsen kengissä, niin itse asiassa tutkii tuommoista paheksuttavuutta, hyväksyttävyyttä ja näitä sosiaalisia normeja suhteessa siihen ilmastonmuutoksen torjumistyöhön. Mutta musta niinku vähän tuntuu myös siltä, että olisiko tämmöiset normit niinku vähän heräämässä. Et varmaan jo niinku jossain kuplissa tuolla, niinku, eikö siellä ole nyt aika paljon keskustelua siitä, että no eikö sä oot ollut lomalennolla, että ei hyvä. Niin, et olisiko ne niinku vähän niinku niin. Ainakin osa kokee niin, että eivät jaa lomalentokuviaan enää sovittaa. Niin, että tavallaan, että musta tuntuu, että se on vähän nyt heräämässä ja varmaan niinku kyllä joissakin piireissä, vaikka lihan syönti alkaa jo olla vähän sellainen, niinku mitä paheksutaan. Hei, tuolla on. Joo, okei. Joo, sä mainitsit, että me hyvin harvoin julkisuudessa törmätään esimerkiksi siihen kääntöpuoleen, että vaikkapa Venäjä ja Kanada on suurin osin arktista erämaata, asumatonta ja ruoantuotannon ulkopuolella, ja mikä on ilmastonmuutoksen vaikutus näihin valtavan laajoihin maamassoihin ja tavallaan niiden tulevaisuuteen. Eli siis tavallaan selvästi pyritään manipuloimaan näiden tunteisiin vetovien kuvien kautta ja sieltä kautta vaikuttamaan ihmisten päätöksentekoon sen sijaan, että pyrittäisiin antamaan niin sellainen kokonaisvaltainen ja niin tasapuolinen kuva tästä tilanteesta. Joo, kyllä olet varmaan oikeassa. Niin kuin mä tuossa sanoinkin, kun mä googletin noita kuvia, niin jääkarhuja oli ehdottomasti kaikkein eniten. Että kyllä se on varmaan tai tietyllä tavalla niin se on sitten semmoinen söpöpörrönen, joka herättää niitä tunteita. Ei, kyllä, en mä sitä sano, että kyllä varmasti niin kuin osataan käyttää, mutta musta tuntuu, että ei ehkä ihan yhtä taitavasti kuin markkinoinnissa. Ja olen ihan samaa mieltä siitä, että totta kai olisi niin kuin hyvä, että se olisi mahdollisimman niin kuin se semmoinen niin kuin laaja ja oikea se kuva siitä, että mitä ne ilmastonmuutoksen vaikutukset on ja ketkä kaikki ryhmät siitä kärsii ja millä tavalla. Mutta tietenkin voi myös olla, että jos me nyt halutaan niin kuin saada ihmiset toimimaan, niin silloin ehkä sitten joku sellainen niin kuin vähän... Niin kuin mikä vähän kapeammin sit vaikuttaa nimenomaan siihen tunnereaktioon, niin saattaa sit toimia paremmin. Kiitos tosi paljon, oikein mielenkiintoinen. Sellainen henkilö kuin Kenneth Goldin on tutkinut tätä aikaa, habits ja value-based management judgments ja siihen liittyvät. Tosi mielenkiintoinen kuotot ja nykyään kirjoitti aikana Spaceship Earth-nimisen. Kuvion ympäristöt niin kuin kuvioihin liittyen kannattaa katsoa hänen kirjoituksiaan. Kielen merkitys tähän moraaliin nousi tietyllä tavalla itselle jossain vaiheessa esiin. Samat pellot ei syö päässä englanniksi, kun ne soi suomeksi. Ja se on ehkä sellainen seikka, johon kannattaisi kiinnittää huomiota tähän aihepiiriin liittyen. Koska kysymys on globaalista ongelmasta, mutta yhä enemmän me kirjoitetaan tieteellisesti englanniksi, käsitellään asioita englanniksi. Meitä etääntyy meidän tuosta tunnepäätöksenteosta. Ja mä
tietyllä tavalla on pohtinut sitä aihealuetta niin tosi paljon. Mun moraaliset kellot ei soi englanniksi. Joo, tosi mielenkiintoinen näkökulma. En ole itse tullut ajatelleeksi, mutta olet varmaan ihan oikeassa, että kielellä on tosi iso merkitys. Tällainen kysymys tuli tuossa äsken, kun me kirjoitin toista tuolta. Kolme ehkä isoa päätöksentekoa Suomen poliittisessa historiassa on varmaan tunteet ja jälkeen, joka vastusti tai kannattaa. Yksi on se 1919 valtionmuoto. Joo. Onko monarkia vai tasavalta, koska sitten jos joku olisi päässyt toisenpäin, niin oltaisiin vaikka kuninkaallisen Suomen eduskunnassa, kun tällä hetkellä istuttaisiin, niin meillä olisi kuninkaalliset joku tämmöinen muistuttaa. Sitten toinen on EU-jäsenyys. Joo. Ja sitten ehkä tulevaisuudessa NATO-jäsenyys. Joo. Ja niistä EU-jäsenyys keskustelta, kun me kaikki tiedetään ja ollaan nähdään ne tuon netistä, kun on siellä tietää, tätä päivää, että miksi joku, vaikka joku kepu tai yhdyttymä, joka nyt vastusti sitä, niin me nähdään ne puheenvuorot, mikä oli vaihtoehto. Ja sitten heillä siinä niin sanotusti, tai sitten, mutta me emme tiedä, että mitä siellä 1919 tapahtui, koska ei ole tiedotusvälineen paikalla. Eli median vaikutus tunteisiin oli ehkä Brexitissä hirveys. Oli varmasti. Ja Trumpin valinnassa. Ja Trump oikeastaan meni sanomaan niin tyypille sinne, että it doesn't feel very good. Joo, olet... Onko tässä niin tutkittu? Media valinnassa, siis jos mennään sinne aikaisemmin, mä olen se vaan radioon, siellä on radio, koska me ei nähdä sinne sun, sitä sun. Joo, on tutkittu tosi paljon tietysti median vaikutusta. En nyt ihan niin kuin spesifisti tunne sitä puolta niin hyvin ja miten paljon siinä on tätä tunnejuttua. Itse muistan hyvin sen EU-kansanäänestyksen ja sitä edeltävän kampanjan ja musta tuntuu, että kyllä siinä niin kuin ainakin myös tunteilla pelattiin, koska kyllähän siinä oli tämä pelko. Vanha tuttu Venäjän pelko oli kyllä niin kuin mukana siinä retoriikassa. Suomen kansa myydään Saksalle. Okei, joo, no myös sitten niinku toisiin, joo. Ulkomaille, tansotaan, mitä ihan just on löytynyt. Joo, varmasti joo. Tansotaan ja mihin jumala. Okei, hei, kiitos kysymyksistä. Oli tosi mukavaa kuulla teidän näkökantojanne.